Ihan järjettömän kuuma. Jos vielä joku tulee sanomaan, että sähköpyöräily on jo urheilua, niin tulee tänne testaamaan tässä kelissä. Noniin, se on Markus ja Johanna tässä taas morjasta. Minkä se Johanna meni? Narassa ollaan, eli Japanissa pyöräilemässä ja Tenkava on tänään suuntana. Tuolla on Johanna. 59,9 kilometriä ja 1481 metriä nousua, mutta niinhän ne eilenkin muuttui. Saatiin muutama kilometri lisää. Olipahan vain hyvä hotelli. Huone oli vähän pieni, tai hyvinkin pieni, mutta ihan mahtava aamupala. Sieltä ei ole videota, mutta ehkä yksi kuva saadaan. Tänään ollaan menossa Tenkavaan. Tenkava on hyvin pieni kylä, tai siis se kylä, mihin me mennään, on vielä pienempi kuin Tenkava. Sille ei löytynyt kartasta edes nimeä. Semmonen vanha onsen tai kuumien lähteiden kylä. Siellä on sitten, me ollaan yötä semmoisessa ryokanissa, eli perinteisessä japanilaisessa hotellissa. Et sinne pitää vaan nyt ehtiä ajoissa, koska siellä pitää olla 6 mennessä. Koska siinä kuuluu nyt ruuat ja systeemit sit siihen samaan rahaan. Muutenhan tämä nyt ei ole mikään ongelma, kun me ollaan 9 ja 10 ollaan nyt tässä lähdetty. Eli aikaahan on vaikka ja kuinka. Mutta nousumetrejä on aika paljon. Sinänsä se kokonaisnousuhan ei ole kohtuuton. Se on vajaa 1500 metriä, joka tietysti on paljon, mutta ei ole kohtuuttomasti, jos se olisi tasaisesti. Mutta tämä on nyt painottuu tänne alkuun tämä tasainen ja loppuun sitten se nousu. Ihan lopussa on sitten lasku, mutta siellä on niin semmoinen, oliko se 6 kilometriä nyt sitten semmoisella vai 5 kilometriä keskimäärin 10% nousu ja välillä se on sitten 16, melkein 17. Niin saattaa olla, että tarvitsee kovasti avustuksia ja jos tarvitsee, niin sitten silloin on sitten semmoinen ongelma, että voi akku loppua. Katsotaan kuin käy. Että meneekö talutushommiin. Tässä fillarissahan välitykset, että muuten on ihan jees fillari, niin välitykset on sellaiset, että sähköt tarvitsee. Heti helpotti, kun pääsi vähän liikkeelle. Joo. Oli aika kuuma siinä sisäpihalla. Oli hauska siinä. Joku, en tiedä mistä oli turistit, mutta katsotaan, kylläpä on kovin moni täällä pyörällä. Mä totesin, että meidän fillarit oli kyllä vielä ainoat siinä, että ne on työntekijöiden fillareita. Jaa. Me meidän sitä kauheasti täällä pyöräturisteja. Aa. こちらは消防署です。火災のほとんどはちょっとした不注意から発生しています。ご用心はみんなの務め。物事点検の習慣を身につけましょう。Tää on musta jännä, kun muuten täällä arvostetaan tätä hiljaisuutta, mutta tää kuulutuskulttuuri, niin joka paikassa jotakin kaivutetaan. Ai se tuli toi paloauto. No niin, sehän se oli se, joka piti sitä ääntä. Eihän tässä akkua kulu, kun saadaan vaan luiruttaa alas. Ei. 1,5 kilometrin päästä pitäisi muuttua pienemmäksi tie. Joo. Niin, tämähän menee hyvin pitkälle sillä lailla, että jos haluaa ajaa tasaista tai päätyy ottamaan tasaisen reitin, niin silloin on aika pitkälti ison tien vartta tai noin niin vahvasti asutuksessa. Ja sitten taas, niin jos haluaa pois siitä, niin sitten on epätasaista tai mäkistä, koska näähän on rakentaneet kaiken tasaisen tietysti täyteen. Siellä on punainen lippu ja ne ottaa sieltä kuorma-autoa tielle, mutta mehän päästään siitä eestä menemään. Jaha, mistä me täältä päästään? En pitäisi jatkaa tonne, mutta en täällä mene mitään.
täällä mene mitään. Tuolla menee kuin silta. Se on aina autoille. Ei tonnekaan tekisi mieli. Sinne meidän pitää varmaan ajaa. Eikö se meinaa, että tästä mennään tätä laitaa pitkin? No niin. Joo, mennään sitä. Mennään tosta. Oi se. No niin, kato. Rekka tulee. Oli erikoinen ratkaisu. Pyörätie vain katosi noin niinku tohon risteyksen ajaksi. Keskimäärin 8,6 kilometriä tunnissa tuntuu, että 8 tunnin rupeama. Siltikin, mutta ehditään, jos tässä nyt niin mentäisiin ihan tällä tahdilla, niin oltaisiin ennen 6 perillä. Yes. No niin, hyvä. Tää on kyllä niin jotenkin niin ihana päästä tämmöiselle alueelle tommosen jälkeen. Joo. Tää jännä, miten mut yhtäkkiä hiljaiseksi, vaikka oli kauhea kumina tuolla. Juna menee tosta. Joo. Kummastahan suunnasta se nyt tulee. Niin se tonne päin on menossa. Sieltä se lähti. Tää on kyllä niin kivoja ajella päiväsaikaan, kun täällä ei juuri kukaan muu liiku. Pari vanhusta silloin tälle hoitamassa puutarhan. Tai mitä nyt ei voi puutarhaksi sanoa, kukkasia tai pensaita. Mutta muuten ei juuri autoja näy täällä pikkuteillä tähän aikaan päivästä, ne on kaikki tuolla isoilla. Jos on tontti. Täällähän näitä riittää, näitä tyhjiä tontteja. Distance 10,0 kilometriä, Purakion 1 alueesta 10 millistä 37 sekuntia. Niin postelioni. Joo, menee täällä mopolla. Mä nostan vähän satulaa. Ai mitä? Nostan vähän satulaa. Nostan vähän satulaa. Tossakin on valokuvaa. Se on kyllä jännä, miten paljon niitä täällä on. On taas tämmöstä kovin viehättävää kulmakuntaa.
Miten pitkään me mennään vielä tämmöisellä niin sanotulla kaupunkialueella? Katsotaan. Pitää varmaan nostaa evästä sitten. Aika pitkään. Joo. Mutta tässä varmaan vielä ainakin 10 kilsa. Joo, no katsotaan tuokempana sitten. Joo. Sitten kun saat juotua tuon, niin voisi ostaa lisää. Joo. On melkein niinku, vähän niinku olisi jätskiauto. Joo, niin on. Alkaa pikkuhiljaa muuttumaan maaseuduksi. Joo, Aika kyllä. pitkään piti tulla tähän suuntaan, että muuttuu tämmöiseksi, kun se oli niinku sieltä Osakan suunnasta kun tultiin, niin sehän oli tämmöistä siinä 4 kilometrin päässä keskustasta. Joo. No niin, nyt on ihan pyörätie. Saas nähdä. Me ei jatku pitkästi. Mennään kuitenkin se, mikä jatkuu. Niin kauan kuin on tasasta, niin kauan on varmasti kauppoja kanssa. Että kun täällä on kaikki tasainen rakennettu. Joo. Et sitten kun alkaa nostaa vuorille, niin ennen sitä pitää tarkistaa varastot. Joo. Kyllä sielläkin sitten vielä on niinku on, mutta se on sitten se ihan loppupätkä, missä sitten Niin. ei oo. Mutta siellä loppupätkällä pitäisi olla sitten just. Niin, että se varmaan tarvitsee olla jotain proteiinipatukkaa tai jotakin Niin. suklaajutkaa. Joo, Suklaata jotakin nyt ei sellaista. voi, kun se sullaa, mutta Joo, katsoo jotakin. suolasta. Joo. Oliko siellä onsenia tänään siellä? Siis on. Sehän on nimenomaan semmoinen onsen kylä. Joo. Se on hyvä, kun on kerran harjoitellut tuollaisessa Niin. turistirysässä, Kyllä. niin nyt ei jännitä enää se. Alus 59. Mitäs täällä on nyt? Tämän mukaan 27,1 lämmintä. Aha. 20 kilometriä tultu, 40 jäljellä, 2 tuntia ajettu. Samanlaisella hitaalla köröttelyllä, niin 6 tunnin projekti ja siinähän ollaan ihan hyvässä aikataulussa. 99% on batteria jäljellä. On ollut niin tasasta, ettei tarvitse käyttää käytännössä lainkaan. Parissa kun on ollut tuolla vähän iso vaihde jossakin liikennevalossa, niin semmosiin laittanut sitten avustuksen lähtiessä, kun helpommin päässyt liikkeelle. Alkaako olla riittävän lämmin sullekin? Ihan sopiva. Tuossa olisi joku kahvilan näköinen. No siinä on kahvikupin kuvaakin. Mennään sinne. Millä se nyt päästään? Onko tuolla suojatie? Kovin on hiljainen. 10.30. Joo, mutta siinä on nyt joku, se on kiinni kuitenkin. Joo. Mennään seuraavaan. Mennään seuraavaan. Kyllä tässä varmaan alkaa. Mitä? Kyllä tässä varmaan näitä oli tässä. Tässä varmaan on sen näköistä kulmakuntaa, että voisi jotain olla. Mikäs tuo Shokudo? Sekin ruokapaikka. Mennään syömään jotain. Mennään syömään ihan ruokaa, niin Joo. sillähän tämä hoituu tää homma. Ei se ehkä ole hölmöä sekään. Heti tulee nälkä kuitenkin, kun istuu pöydällä. Kyllä. Tämäkin tämmönen, tästä voi niinku nappailla mitä haluaa ja sitten Ei kun ne on tässä valmiina. Mä otan tommosen.
Sitten mä otan tommosen. Konnichiwa! Mitä? Okei. Ja nyt mä olen kyllä taas nyt silmät syö enempi, kun maha vetää taas. Että... Joo. On vielä tommosen. On kyllä monenlaista herkkua. On alcohol free. Se on piste. Joo. Matti omppumehun. Otetaan yksi yhteenriisi. Pieni riisi varmaan riittää. Chisai kodan kudasai. Chisai gohan. Sentu. Ichi gohan. Ichi. Arigatou gozaimashita. Arigatou. Arigatou. Täällä tosissaan kannattaa täällä, jos pyöräilette Japanissa, niin on joku paikalliseen Forssaan, kun päätyy niin ruokalaan syömään, missä niin ruuat on kyllä tosi hyviä, tämmöistä kotiruokaa. Tosi hyvää. Tai kerätä tuolta mitä halus ja sitten saa nähdä, pitäisikö mä syödä kaiken, kun olisi tehnyt mieli ottaa useampi lautanen vielä, mutta onneksi on tarjottimella rajallisesti tilaa. Joo, kyllä toi helpotti. Mulla oli aika lähellä tuollainen lämpöhalvaus kyllä tuossa äsken. Noin. Kohta aletaan tulla puoleen väliin. Näillä kulmilla piti alkaa sitten katselemaan kauppaa, että olisi sitten juomaa varmasti riittävästi. Nyt alkoi vähän tulla nousua jo. Kohta pitää varmaan alkaa laittaa avustusta päälle. Kun sanon, että kumpi loppuu, akku vai jerkku reisistä. Niin tällä reissulla. Eli saakka. Sattuko? No, vähän sattukin, mutta enemmän ärsyttää. No tosta ei pyörällä käynyt mitenkään. Ei tullut haavaa. Tuli vähän haavaakin. Laastaria kaivetaan. Minkäs me laitettiin ne? Mulla on laastarit tässä kyllä. Joo. Tää on kyllä siis niinku, että jos tänne olisi tultu 2 kuukautta myöhemmin, niin tää on ihan hirveetä. Tää on ihan niinku vähintäänkin riittävän lämmintä minulle.
Oi. No, kai tähänkin tottuu. Sitten lähtee jonnekin tonne Pohjois-Japaniin, niin siellä sitten Hokkaidoon, niin siellä ei olisi vielä kuuma. Joo, ja se tuntuu vähän lämpimältä. 29,4. Kosteus 53%. No, mikähän se kohta tulee. Vesa oli paljon nopeampi käymään kaupassa. Se ei jäänyt silleen heräteostoksille. Mä laitan Johanna tuolla nyt, että tullaan chipsipussein kanssa. Mitä ostit? Jotain pähkinöitä. Jotain pähkinän tyyppisen. Joo. Tai maissia tai jotain. Hän on nyt oikein kunnolla No. juotavaa. Mä laitan. Se on äiti ei pääse tavoistaan. Ei. Mikään. Pitäisikö mun ottaa joku tänne? Me ollaan melkein puolessa välissä. 2 kilometriä vielä. Ainut on se, että noussut 123 metriä ja eli reilu 1300 metriä vielä nousuja jäljellä, että muuttuu aika erilaiseksi. No niin, nyt alkaa maisema muuttua, alkaa tulla vähän mäkisemmän näköistä. Alkaa meillekin varmaan kohta vähän ylämäkeä pukata. Kohtuuttoman kuuma vain on, mutta muuten kiva. Vähän on lämmintä. Aivan järkyttävä. Ei saa ottaa kuin avustusta päälle ja Joo. tehdä 30 kilometriä matkaa, niin ehkä pitäisi riittää. Puolimatkassa ollaan. Ihan kohtuuttoman kuuma. Mutta ei kun poljetaan vain. Nyt on pitänyt laittaa jo avustukset päälle ja katsotaan kuin käy. 97 pinnaa jäljellä ja 30 kilometriä, mutta noin 30 kilometriä on ylämäkeä. Välillä alamäkeäkin. Tässä on jonkun aikaa lasketeltu. Tähän tietysti sillänsä ei lohduta juuri mitään, koska pitää mennä uudestaan ylös, mutta kilometreitä se onneksi taittuu. Hop. Nyt mentiin ohi. Voi perhana. Mentiinkö harhaan? Mentiin, tosta piti kääntyä. Fuck. Mulla tippu pullo vissiin. Mitä? Tippu pullo. Multa? Mulla. Sulla? Joo. En jäänyt oottamaan, kun tippu tuonne alamäessä. Joo, okei. Tää me ollaan tultu joku 35. Jotain sellaista. Katsotaan. Aika lähelle ainakin. Joo, 35,7. 25,3 jäljellä. No niin. Takaa pelkkää alamäkeä. Kun olisikin pelkkää alamäkeä, niin mikäpä tässä näkyy niin huonosti. Ja pitänyt kääntyä tonne mäkeen. Minne Joo. mäkeen? Tosta, tonne pikkutielle tosta. Jaha, nyt menee pienelle polulle. Toivottavasti. Onko se nyt ihan varma? Joo, kyllä se täältä näyttää menevä. Jaha.
Olisikin tommosena pieninä palasina. Joo. No niin jyrkkä tää siinä pistäisi pysähtyä, kun kaatuu selälle. Joo. Tästä vasemmalle ja sitten oikealle. Täytyy ottaa allergialääke. Niinkö? Vetää tukkoon. Jotain täälläkin on. Kyllä tää olisi ollut silloin syksyllä helpompi rasti, jos näin kuuma. Joo. Mutta ajattelin millaista tää olisi heinäkuussa lopulla. Kun 45 astetta, niin huhhuh. Ei herra. Pitäisi olla 10 kilometrin matkoja. Tämä kylä tämmönen. Pikkuinen. Heti lähtee vuoret molemmin puolin, niin ei ole kovin laajasti tarvittanut taloja rakentaa. Että se on tää laakson pohja vain. Mä jotenkin ajattelin, että mä olisin päässyt karkuun Suomen siitepölyä kautta, mutta kyllä täälläkin joku on semmoinen, että ihan havaittee, että on allerginen. Silmät kirvelee ja hengitystyöt menee tukkoon. Katselin, että siellä on kaffilla jonkun about 10 kilometrin päässä. Jos se olisi siellä parikin itse asiassa. Tämä ravintelia. Periaatteessa auki. Niin jos siellä saisi ladattua sitten, niin... Mitäs testaan tässä, jos minä työntäisin, että miltä se tuntuu? Minä lähden taapertamaan. Onko tässä kävelyavustusta? En tiedä. Kokeile, paina sinne alaspäin pitkään sitä, millä valitaan taso nyt. Niin. Kun on kuuma. Tolokuttoman kuuma. Ihana kun tuulee. Tämä kuumuus on tässä tää pahin. Jos olisi viileitä, niin kyllähän tuossa vielä polkis, mutta tää 30, niin, tai mitä 29 lieneekään, niin tää on aika kova. Varsinkin silloin, kun aurinko paistaa. Varjossa tän vielä jotenkin menee. Jyrkempiä vielä luvassa. Kyllä tää menee tällä suurimmalla avustuksella. Mut kyllä tää niinku tää lämpöhalvauksen riski tässä tämä kovin juttu. Ja sitten ootas, tää onkin nyt se haasteellinen. Jaa. Tän mukaan tässä ei tommoista tietä olekaan, mutta lähdetään tonne päin. Aha. Niin se täytyy mennä, kun... Vielä lähden taas pukkimaan. Noin. Hui. Tuntuu jo melkein tasalta, että mennään tuonne varjoon ottamaan Johanna. Hölmöä voit vähän odottaa auringossa. Se tuntuu vähän raskaalta, kun mä
Ekolla poljin tota mäkeä. No. Ei se mitään. Tää ei kyllä yhtään viilennä, kun tää on kuumaa. Paska vieraseen. Sitten tää tosta jatkuu. Siellä saattaa olla joku mäki, kun se on tämmönen jyrkempi mutkakohta. Joo. Mutta sitten se muuttuu suoremmaksi taas, että oletettavasti loivemmaksi. Kylläpä on miellyttävä paikka. Ja ei mennä tonne alas. Se on varmastikin tänne. Joo. Ja siellä nyt linnulle tuli hätä. Tuolla oltiin äsken. Joo. Sitten niinku jatkamme. Vähän isompaa laittaa. Hop. Täällä on isoja palmuja. Melkoisia. No niin. Sitten taas. Ootellaan. Tää menepä ottaa tuon tasaiselle. Ja mikä täällä on positiivista, niin ollaan varjossa. Joo, näitä olisi siellä eikö siellä Komeralla tämmösiä teitä? Joo. Ota kun jatkaa. Ja hyvä, ettei koko reissua piirretty vuoristoon. Kyllä. Missä siis sanoit, että niitä kahviloita oli? Siinä oli tossa, nyt osaa ihan sanoa kilometreissä kuinka paljon jäljellä, mutta ennen niitä viimeisiä mäkiä. Joo. Ja mä ajattelin, että toivotaan, että siitä löytyisi sähköä ja saisi ladattua, niin sit voisi vetää täysillä avustuksilla. Täysillä mä olen vetänyt nyttenkin. Mulla on 68 kilometriä vielä. Tässä sulla on prosenteissa, katsotaan. 76 pinnaa. Ei ole mikään hätä sitten. Ei. – 16 kilometriä jäljellä. No niin. Kyllä tää tässä vähän kerrassa. Vetää tämmöisiä pieniä pätkiä ja joo. Lepää. Niin. Kyllä ne vaan Tour de Francein pojat on kovia jätkiä. Mutta niillä on laukkuja, se varmaan johtuu siitä. Niin, siitä se. Aina kun ne 5 kiloa ne niitten pyörät. Eikä paljon enempää kuskitkaan. Mä oon ajatellut sitä floatilaa, mutta ei oo tullut. Joo, ei se tarvitse tässä ylämäessä tulla. Mä tulee monesti ylämäkeen kävellessä.
Joo, se on eri juttu. Se on eri juttu se. Hyvin rauhallista. On aika eri meno kuin tää oli aamulla. Joo. Mitäs me ei keritä 6 mennessä sinne? Tää sit soittaa sinne. Ainakin. Sitten saa pelkän kylvyn, ettei saa ruokaa. Niin. Onneksi mulla on noita sipsiä. Kyllä. Vai olla kyllä, että me ei päästä mihinkään ennen kuin me ollaan käyty sen kylvyn kautta. Ihan järjettömän kuuma. Hyytyi vain ihan, ei pystynyt. En. Tää alkaa kattelee mikä on kuorma-autoja tai pakettiautoja. Ui. Tää kuumuus on tää kun tää. Sen lisäksi tää on mäki. Tää on ihan tää jyrkkyyskin. On tää jyrkkyyskin, mutta joo, ei ole maisematien nousu mitään. Minä kyllä väitän, että minä omalla pyörällä jaksaisin paremmin. Sama homma. Siinä on sitten niin kuin välityksiä enemmän. En tässä pääse semmoiselle kevyelle polkemiselle niin kuin ollenkaan. Joo, ne on tosi hyvät tuolla niin kuin pikkukumpareissa, mutta kyllä tänne isoon mäkeen saisi olla kyllä isompaa ratasta takana. Miten olisi joku plan B? Mä en oikein tiedä, mikä se plan B voisi olla. Olisiko näissä? Mun mielestä plan B on, että yritetään päästä siihen kahvilaan ja katsotaan sitten siitä, että jos onnistuttaisiin joku kyyti saamaan. Joo. Se voisi olla semmoinen plan B. Tuntuu vaan, että se ei niin lähene yhtään. Mitäs sinne nyt homma? Se oli jotenkin aavemainen se tunneli. Joo. Ihan pimeässä. Ja... Kyllä, ja sitten niin kun ei ollut autoja, niin kyllä itse asiassa oli mukava ajaa. Joo, taas nousee. Täällä olisi tämmönen lava-auto. Hienon näköistä täällä on, kun olisi vaan parempi kunto. Vähän viileämpi, niin mikäpä täällä olisi ajaa. Tässä on nyt ihana, no ei voi sanoa ihanan viileä, mutta ihanasti viileämpi. Minun on pakko pysähtyä. Mahtavan näköistä on kyllä. Oh. No, olisi vaan parempi kunto. Kyllä.
Meillä ei juuri tarvinnut pissiä tänään. Ei, joo, mun on kuivina. Hurja määrän tänään tullut juotua. Oh. Ajattelin, jos ei olisi ollut tätä. Nyt mulla on myös viimeinen pullo, että pitää tosta saada lisää. Mutta eihän tosta nyt ole kuin sitten 10 kilsaa, sitten on se 5 kilsaa sitten sitä ylämäkeä, jos sen kävelee. Niin. Ja meillä on 3 tuntia aikaa. Joo, kyllä. Niin Joo. ja se saadaan tehtyä. Eiköhän se mene. No mitä nyt on 10 kilsaa vielä matkaa? Rapea. Joo, siis perille saakka 11,6. Niin justiinsa, eli tavallaan siihen, siis perille saakka. Perille saakka 11,6. Ja viimeinen, mitä se olisi? Olisikohan 5 kilsaa alamäkeä? Joo, No niin joo, justiinsa. 5 kilsaa. Sitten oli mun mielestä sitä, kun tulee nuo kahvilat ja noi, niin siitä oli sitten mun mielestä niinku 5 kilsaa siihen mäen päälle. Joo. Aika lähelle. On se vaan aika jyrkkä sitten. On se vain aika jyrkkä sitten. Ei se ole mitään muuta mahdollisuutta kuin työntää. Ei, en pysty ainakaan. Joo. Mulla alkaa tässä jo niin hapottaa. Mutta kyllä se menee pikkuhiljaa. Kyllä se kävelle menee. Joo. Lähdetään Hipluttelemaan. jatkamaan. Mie saatan pitää näitä taukoja sitten. Joo. Mutta jos tulee risteys, niin jää sitten. Jos vielä joku tulee sanomaan, että sähköpyöräily on jo urheilua, niin tulee tänne testaamaan tässä kelissä. Kyllä on. Menee mieluummin ohi, niin mä saan helpommin. Joo. Tää onkin lyhyt tunneli tässä. Ei tässä ole niinku... Mutta jos joku tulee takaa, niin... Oi, ihan. Pieni loiva alamäki vaihteeksi. Tämäpä oli positiivinen yllätys. Mä näin ennen vihannut tunneleita, mutta täällä mä näistä tykkään. Koska tunneli tarkoittaa sitä, että se on yleensä tasasta. Nää on kyllä, tää on jotenkin niin surullista, kun tästä ei pysty näistä mäistä nauttimaan, kun tietää, että siitä tämmöisestä mäestä seuraa ylämäki. Ei maha mitään. Tää yrittää nyt vaan nauttia sen, minkä pystyy. On täällä vaan upean näköistä. Siellä iso haukka kaartelee tuolla päällä. Aha, no niin. Niin. Ja. Riittää on tuossa. Ei se ollutkaan kahvilla, se oli ruokakauppa. Jaha. Mutta mennään kuitenkin käymään siellä, niin saadaan sieltä juotavaa. Joo. Oli vaan merkannut ruokaa, mutta se ei tainnut olla. Onko se? Konnichiwa. Konnichiwa. Bueno, Suga wa atsui desu. Nara kara norimashita. Ima nara kara. Hai.
天川まで。これから行くの。あ、はい。お国はどこですか？国は。すみません。国。国、あ、フィンランド。フィンランド。フィンランド。いや、フィンランド出身です。寒いとこから。少し寒いです。Onko tuossa tyhjiä? Joo. なんかいりますか？あ、はい。飲むのね、さっきの冷凍庫に。Joo, se on varmaan hyvä. アイスクリームはありますか？アイス。アイス。俺らだけ。それが何のそれ美味しいわ。あっさりしてて。Ah. Jotakin appelsiinia. Ja. Appelsiinia ja tässä. Täällä on sitä wasabia, mitä sieltä toit viimeksi. Joo. Arigatou gozaimasu. Daijoubu. Arigatou. ありがとう。テイカーまでやったら、これだけで大変やけど。あ、はい。電動。バッテリー。Ja. Sulla täällä vai tuolla? Kysyn, jos mä saan ladata. Iいですか? Ja,はい. 何本いるの？これ一回しかできる？はい。一回しかできる？ありがとう。ありがとう。ありがとう。頑張って山から行くの？Mitä se sanoo? 小南峠通るの？小南峠通るのよ。これがね。山みたいな。Kumpaan suuntaan menee? こっちかこっちかこっちは旧小南峠はね、先は坂きついです。Se sanoo, että tuonne on niinku matala ja... Mä luulen, että ehkä voitaisiin ajaa lisää kilometrejä mieluummin. Niin, että olisiko se järkevämpi mennä sitä kautta? Voisi olla. Mutta kuinka paljon siinä tulee lisää? Katsotaan. その道はね、今ここなんや。だから、この道やねんけども、ものすごい急。はい。いや。いける？いや。だから、これずっと行ったら、道の駅のとこに出るから。これ先。うん。だからね。いや。この道。これ、309号線。はい。この道を行った方が楽。はい。国道ね。うん。ありがとう。ありがとう。No niin. Me vaihdetaan reittiä. Niin. Vaihdetaan reittiä, ajetaan joku 10 kilsaa lisää, mutta
ajetaan niin kuin aika paljon helpompaa. Niin se näytti, että tänne on niin tasainen. Joo, kyllä. Ja sitten tuonne on niin kuin... Joo, sinne on. Siis se näytti, että siellä on hiihtokeskus ja kaikkea. Että... ja se on... No, tää oli hyvä pysähdys. Siellä on sitten nousu sieltä sinne Tenkavasta sinne, mutta se ei se ole niin paha nousu. Tossa noi teltat, mitä joskus katsottiin kanssa. Olisiko tossa meillä majapaikka? Joo, ei me kyllä siihen jäädä, mutta... Mitä? Ei me siihen jäädä, mutta niitähän me katsottiin. Niinkö? Joo, joskus katsottiin. Tai mä katoin ainakin. Mehän voitais jäädä tuohon ja ajaa huomenna Tenkavan kautta pois. Ei, kun kyllä me ollaan maksettu se, eikä me sitä saa enää peruttua. Ja kato, kun ei sinne ole pahakaan nousu nyt verrattuna, kun meitä sitä vuorta ylittää. Selvä. Ja viileni kummasti tuossa, kun sä jätskin ja istut tuolla varjossa. Oli parempi olo. Joo, mäkeä on täälläkin, mutta ei ollenkaan samanlaista mäkeä kuin mitä oli luvassa toisella puolella. Tää nyt menee, tämmöstä nyt polkee. Ei tässä mitään. Noin. Mulla on idea. No. Jätän pyörän Tenkavaan ja tulen taksilla siitä. Tänne menee myös busseja. Se hippasen pitkä tunneli, mutta oivaa ylämäkiä koko aika. Mukavasti kulkee, ihana viileitä. Tuolla on ollut koko päivä niin sairaan kuuma, niin tää tuntuu mukavalta. Aivan toi mekkala niistä autoista on ihan tolkuton, kun ne menee ohi. Se oli melkein 2 kilometriä pitkä tunneli. 3,8 kilometriä Tenkavaan, niin sitten pohditaan mitä tehdään. Johanna suunnitteli taksia, mutta katsotaan nyt vielä. Ja se onkin sitten seuraava tunneli. Täällä taas ihana viileitä. Ollaankin varmaan melko perillä, kun nämä tunnelit on ohi. 2,7 kilometriä pitkä toi tunneli. Aika pitkä. Ylämäkiä koko matka, mutta nyt mennään alamäkeen ja nyt on lyhyt matka tohon kylään ja sitten pitää katsoa siitä sitten mikä on meidän suunnitelmareitti sitten sinne meidän majapaikkaan. Tässä olisi niinku silleen tunti 40 siellä sinne aikaa, ei kun tunti 20 sinne päätyä, kun 6 mennessä pitää olla siellä. Ehkäpä me. Hieno. Mukavan oloinen silta. Laaksossa. Oi, että on kyllä komeat maisemat. Harmillista, että GoProsta on toi akku loppu. Mitä toi tekee toi 360, niin täällä on laukuteessa toi häiritä menoa, mutta on. 100 metriä ja sitten ollaan väliperillä. Nyt otetaan koneet esille ja katsotaan, että mitä siitä mitä siitä saa
tohon. Tuossa näkyy. Kiva pölkky, niin se saa pyörä. Tästä on 5,8 kilometriä ja 200 metriä nousua. Se ei ole hirveä. Ei munkaan mielestä ole. Varsinkin kun me tullaan huomenna se alaspäin. Sadan metrin päästä jatka suoraan. Jatka suoraan. Noin, nyt 5,7 kilometriä vielä jäljellä ja vähän sen nousua, niin sitten ollaan perillä. Tää on vähän niinku ylläksen maisematielle nousisin. Sellainen nousu vielä jäljellä. Vaikka ei sitä vuota ylitettykään, niin on tääkin ihan nousua tämäkin. Oho, nyt on hieno. Tää ottaa kuva taas. Tänään on kyllä ollut tämä urheilupäivässä. Eilinen oli semmonen lötköttelyajo, niin tämä ei ole. Ja sitten kannattaa höpötellä paikallisten kanssa. Ne oli aivan kauhuissaan, kun ne ymmärrä sen. Varmaan sääli. Se on jännä, kun täällä on noin siniset valot saa olla autossa. Suomessahan ei sinisiä, se on kuin poliisilla ja palo. Näin on hälytysajoneuvo. Kuuliko se, minkä oli poliisin hälytysajo? Joo! Se oli se pimpelipommi. Se oli niin kuin jätskiauto tullut. Mä harmitti, kun mä en saanut videolle sitä. Kaikilla hyvä. No, kyllä niillä on oikeitakin, mutta ilmeisesti se on sitten silloin, kun niillä ei ole kiire, niin se on sitten... Ehkä ne kaikki tietää, mitä se tarkoittaa. Eikö me huomenna sitten sille rannikolle vai miten se? Ei, kun huomenna meillä on se, vielä se Airbnb. Täällä niinku täällä, mitä tää nyt on, vuoristoalueella. Joo. Sieltä mennään sitten rannikolle. Joo. Mutta se nämä loput pitäisi olla nyt niinku selvästi helpompia päiviä. Joo. 10 kilsaa tästä tuli niinku ylimääräistä. Joo. Ei. Kyllä tuossa oli niin paljon alamäkiä ja laskua. Joo, se tuntui melkein alamäät, vaikka oli ylämäkeä. Joo. Nyt vielä jostakin löydämme Hotlannin tai Ryokanin, niin sitten olemme perillä. Vielä on hetken matkaa, 900 metriä jäljellä. 70 kilsan ajoite tuli tälle päivää. Ei se nyt ihan olemattomaksi jäänyt ja nousumetriäkin on. Nyt en tiedä paljon, mutta mä nyt epäilen, että me kuitenkin yli 1000 päästiin kuitenkin, vaikka ei mentykään tuolta ton kautta. Ton vuoren yli, minkä lie oli, että
minun ymmärryksen mukaan niin taas tultiin tämmöiseen turistikeskukseen. Tämä on ollut ilmeisesti turistikeskus 1000 vuotta, mutta täällä ei ehkä se länkkärituristeja ihan pilvin pimein ole. Saa nähdä. Saa nähdä. Ai, onpa kaunis paikka. On vain. Joutuu tässä vielä yhden kuvan nappaamaan. Täällä voi joutua heräämään aikaisin. Ja kun on niin komeet maisemat, että joutuu tulla kuvaamaan. Niin täällähän ei tarvitse lähteä ravintolaa etsimään, kun se kuuluu siihen. Nyt on silleen niin kuin olisi semmosessa Kiplin. Joo. Eikö vain kannattanut tänne saakka polkasta? Mitähän se nyt näistä sitten on? Katsotaan. Varmaan. On se varmaan tämä. Katsotaan. Joo. Joo, onkaan tossa sisäänkäynti. Mun mielestä se kartan mukaan on tämä. Täällä on sisäänkäynti, että mennään katsomaan. Niin tää on se, minkä kuvan mä laitoin, mä otin sen Googlesta. Kun Narassa oli vähän ahdasta, niin täällä ei oo. Meillä on 2 huonetta. Tähän tulee sitten, tähän toiseen huoneeseen noin futonit sitten. Mut nyt täytyy lähteä käymään, koska täällä ei ole omaa kylppäriä, niin tuolla onsenissa sitten huljahtaa sinne. Niin tämähän ei siis jäänyt tähän tää meidän, vaan täällä oli sitten tämmöiset oleskelutilat sitten vielä. Ja pika-onsenit ja sitten sen jälkeen syödään ja sitten ehkä uudelleen onsenit. Unohtui ottaa tempurasta kuva. On muuten riittänyt tätä syötävää täällä. Kauhulainen ootan, että minkä tulee vielä ruokaa. Mutta nyt se lupasi, että ei tule enempää, mutta kuin jäätiruoka. Joo. Mitä se sanoo sitä keitosta? Aina se saattaa tulla keittokin. En ole nyt ihan varma. No, toivottavasti nyt ei. Kyllä meillä oli jo 1 keitto tässä näin. Mutta näytti ensin siltä, että ei lähde nälkä, mutta enää ei tunnu siltä. Jäkkäri on tämmönen erikoinen. Sitten siinä oli tommonen keitto, mistä nyt unohtui päästä kuvaan. Mutta siellä on mansikkaa ja oli se kiiviä ja appelsiinia. Kiiviä ja appelsiinia ja sitten jotakin tuommoista liiotetta. Varmaan on. Joo, alkaa kylläinen olo ja sitten varmaan kohta nukkumaan futonille. En ole koskaan futonilla nukkunut aikaisemmin, mutta seuraavaan videoon. Se on kuulemma kova. Se on ihan jees. Siinä pitäisi nukkua selällään, mutta mä kuorsaan. Pidän huolen, että sinä et korsaa. Se lyö minua. Heippa.
sun.